Ja sitten Lahti 1980 ja Kanadan Steve Collins, joka hyppää fantastisen mäkiennätyksen 124 metriä, ja hänen suksensahan tuossa vaiheessa aurasivat ainakin alkulennossa, mutta ajatelkaa kuinka pitkään hän tulee, kun K-piste on 114, siis 124 metriä, ja vielä kerran näette tämän pojan auraavan noilla suksillaan ja tulevan 124 metriä, ja katsokaa kuinka sukset käyvät lähes hänen leuassaan kiinni. Ja noin. Koko ajan noita suksivirheitä, mutta hän hallitsee. Ja sitten Jan Puglöv, joka näyttää kuinka voitetaan Innsbruck. Ja nyt katsotte hänen suksien asentoaan, jotka siis ovat koko ajan sääntöjen kirjaimen vastaisesti. Ja lisäksi hän ponnistaa sillä tavalla, että jos tarkkaan seuraatte, niin hänen jalkoteränsä eivät ole vaakasuorassa asennossa, vaan ne ovat sisäänpäin kallellaan. Eli hänellä on selvä ponnistusvirhe. Minkälainen hyppäjä hän olisikaan, jos hän tekisi tämän kaiken oikein? Tästä on paljon keskusteltu, mutta raaka totuus on se, että kyllä tästä pitää vähentää sekä suksien asennosta että hypyn esteettisyydestä